No niin, Tom Sandell, tervetuloa Mosa Hallille. Kiitoksia. Meillä Erävikingit järjestää lauantaina stadibändi teemaattelun tuolla Urhean Hallilla. Miehet ja naiset pelaa siellä liigapelit ja tässä pitkin viikkoa nostellaan vähän tarinoita ja muisteluita helsinkiläisen pääsarjan salibändin historiasta. Ja varmaan noille niin sanotusti vanhemman koulukunnan edustajille ne on tuttu nimi, mutta et meillä voi olla myös vähän nuorempaa kaartia, jotka tätä seuraa, niin haluatko lyhyesti vähän kerrata sitä tavalla omaa taustaa ja missä sulla on ne ensimmäiset kosketukset ehkä sitten nimenomaan tuohon liigatason salibändiin pelaajana tai sitten muut? No joo, ensin kosketus salibändiin 84-85, pelailin siellä opiskeluaikana ja sitten lähdettiin siitä eteenpäin. Skolli Datanomit, siellä pelattiin ykkösdivariin ja sitten todettiin, että meillä on hyvä remmi tässä näin tuolla Vantaan suunnalla ja osin helsinkiläisiä poikiakin siinä, niin SC Dynamo ja lähdettiin sitä kehittää tosiaan divarista ja nosti SM-sarjaa. Ja ihan semmoisella voisi sanoa poikaporukalla ja muistan tietenkin, mitä se salibändin taso oli silloin 90-luvulla siinä, 90-luvun molemmin puolin siinä sitten ja se oli nopea nousu ja sitten todettiin myöskin, että hetkinen, Vantaalla ei ole tämmöistä sisäpalvelu miesten jengiä, joka voisi menestyä ja lähti ideoimaan sitä, että jos laitaisiin Vantaalla jengi pystyy ja niin syntyi sitten VFT ja 93 oli silloin se kun muutettiin sitten VFT-nimeksi ja lähdettiin sitten Vantaalla viemään sitä brändiä eteenpäin. Ja sitä alettiin oikeastaan niin kunnon skauttaamaan sitä jengiä. Ja itse kävin paljon alasarjan, siis sillä tavalla alasarjan kakkosdivari peleissä katsomassa. Ja etsin sporttisia jätkiä, jotka on taitavia pallon kanssa. Ja sieltä löytyi sitten erinäköisiä kavereita Vantaan omista joukkoista. Ja sitten kuitenkin haluttiin pitää sen runko niin oman kylän jengistä ja kyllä se vähän ehkä sitten täydennettiin tuolta jostain Helsingin suunnalta. Ja siinä harjoiteltiin sitten vähän 96 hopeaa tai 97 mestaruus ja siitä ehkä niin kuin lähti tämä tämmöinen niin kuin kosketus siitä ja siitä eteenpäin sitten. Joo, siellä VFT:nkin aikoina myös tälläkin seuralle ja helsinkiläisessä oli paljon hyvin tuttu persoon Mikaeli Järvinen, niin taisi olla ensimmäinen mestaruus hänellä siellä VFT-paidassa. Oli joo, Mikko taisi pelaa oikein Martin Pääskyt niminen tämmöinen jonkunlainen jengi jostain alasarjoista ja otettiin Mikke kesällä pelaamaan Myrtsin hallille sinne treeneihin ja mä olin siinä vaiheessa itse kävin pelailemassa siellä kundien kanssa kesäreineissä ottamassa vähän hikeä ja muistan aina sitten, kun pelasin tyypillistä tapaa pakkina siellä hitaana isona kaverina ja Mikke tuli maaliin, että tekee maskiin ja sitten mä ajattelin, että junnu tästä kokeillaan vähän poikittaismailaa tuonne alaselkään ja pari kovaa ja aina kovensin sitä poikittaista siinä. Jumalauta, nuori kaveri pysyi siinä, että sitkeis kuin terrieri ja mä sanoin, että hei, tuolla on luonnetta tuo kaverille. Ja sitten alettiin vähän pohtia ja haastettiin ja tilanteeni Pasihan oli silloin päävalmentaja, niin alettiin pohtia, että mitä jos pannaan tämmöinen junnukenttä tänne näin, niin kuin kolmos-neloskenttä ja siinä aletaan sieltä rakentaa tämmöisistä 17-vuotiaista kaverista ja siitä sitten niin kuin tavallaan kovat A-junnut ja näin poispäin. Ja kyllä sieltä tuli hyviä pelimanneja sitten. Joo. Mitäs sitten matka tavalla tai toisella jatkui sitten IFK:han, niin mitä se? Joo, meillä loppui vähän toimintaedellytykset Vantaalla. Sieltä tuli uhka kovista salimaksuista ja sitten me soitettiin kaupungin johtoa myöden sitten, että meillä loppuu toiminta, jos tulee tämmöiset 100-150 tonnin salimaksut, alettiin laskea sitä niin kuin läpi organisaation. Ja VFT:hän oli silloin jo seuraava, jossa oli satoja juniorit ja näin pois. Kaikkea VFT:hän voitti monta naisten mestaruutta ja miesten mestaruutta, A-junnon mestaruudet ja niin pois. Se oli ihan huippualku niin kuin huippuseuralle. Ja sitten kun sieltä tuli vastaus, että oikeastaan ei tullut kunnon vastauksia ja muistaakseni oli kai joku Pirjo Alakapea tai joku tämmöinen kaupunginjohtaja politiikan siitä huipulta, niin sinne asti sitten puhuttiin. Ja sitten todettiin vain, että samaan aikaan tuli vähän niin kuin kosiskelu IFK-suunnintaan, että miten se olisi tämmöinen fuusio, että pantaisiin kaksi jengiä yhteen. Ja sitten todettiin, että sanottiin kaupungin, että me lähdetään Helsinkiin, jos ei tätä hommaa peruta.
Ja no mitään ei kuulunut ja me pantiin sitten fuusio-uutiset sitten niin kuin peliin. Ja olihan siinä sitten tämmöistä vanhana IFK-fanina 60-luvulta asti käynyt katsoa D-päädystä Fajan kanssa matseja, niin kyllä brändi oli niin kuin helppo ottaa omakseen. Ja mä näin sitten taas paljon mahdollisuuksia niin kuin sponsoreille ja näin poispäin. Että sitten niin kuin mennään niin kuin seuraavalle tasolle, tehdään huippujengi, huippusponsorit, huippupuitteet Pasilla ja kaikki, niin alkoi niin kuin siintään mielessä ja lähti rakentamaan niin kuin ihan semmoista niin kuin ykkösseuraa Suomea sitten. Joo, siellä kirkkaampia mitaleita ja menestystä ja taisi olla ensimmäinen myöskin Euroopan Eurokappiko nimellä kulki, mutta joo. Mitä ehkä semmoisia päällimmäisiä muistoja tai nostoja siitä IFK Taipaleelta? No olihan se, niin kuin, täytyy sanoa, että naapurilla tuossa Kurrella on ollut hyvin jengi, mutta oli se IFK-jengi niin kuin aika huikea. Ja taidettiin oli ensimmäinen sitten, kun tuli Jan-Erik Vaara, ruotsalainen maajoukkojen puolesta, joka ei sitten kuitenkaan onnistunut Suomessa. Oli kipeänä ja näin poispäin siinä syksyn. Kyllä meillä oli niin kuin järkyttävän huikea jengi, mutta se toi myöskin niin kuin tietyn kipsin joukkueeseen, että mehän oltiin vielä siinä vähän ennen joulua, niin runkosarja toiseksi viimeisenä sarjassa ja näytti niin kuin pikemminkin, että pudotaan, kun voitetaan mestaruus. Ja sitten tehtiin semmoinen legendaarinen kääntö, että mä pyysin Ika Lehkosen IFK:n silloisen jääkiekkovalmentaja, mä tullut pitää vähän motivaatiopuhetta. Nyt mun kalvot on käyty läpi, että nyt pitää jotain uutta siinä säädä. Mä oon tyypillisesti aina ottanut vähän tämmöisiä ulkopuolisia. Ja Ika veti huikean luennon. Täytyy sanoa, että se on monella silloisella jengin kaverikin vielä mielessä. Ja antoi meille teesit, että mitä on voittaminen ja näin poispäin. Mä en tiedä monta peliä sen jälkeen, niin kuin hävittiin, olihan siellä tietysti loppukaan, mutta pääsääntöisesti voitettiin sen jälkeen kaikki pelit. Että se homma vaan niin kuin naksahti näin ja lähti nousu kohti siitä ylöspäin ja päättyi Nordiksella sitten mestaruuteen. Ja se oli hemmetin kiva, että se oli Nordiksella, koska se on se kotipesä. Vedettiin sinne ja sitten kun sä kysyit näitä huippuhetkejä, niin seuraavan vuoden huippuhetki tietysti lähdettiin Eurooppa-kappiin, me vähän menetettiin sen joukkueen, että pidettiin kuitenkin se semmoinen niin kuin vahva runko siinä taustalla, että tähtiä vähän meni siinä päältä ja pidettiin se ja sitä ajateltiin, että tämä on nyt se jengi, joka tekee sitä pyyteetöntä kakkos- ja kolmosketjun duunia, että täällä on niin kuin mahdollisuuksia, lähdettiin satsaa siihen Eurooppa-kuppiin niin kuin kaiken ja sieltä sitten päällimmäinen muisto Göteborgi, Skandinavian hallissa hyvin yleisö ja Haningen IPK, käytännössä katsoi oli Ruotsin maajoukkue. Sitten lähdettiin niinku hyvällä huumorilla ja sitten niinku täysi historiallinen esitys Ruotsin maaperällä oli meidän teema ja 2-0 onnistuttiin siinä. Ja en tiedä, vedot oli varmaan 60-15 ruotsalaisilla, mutta Pyykön Jani, joka on eräviikingistä tällä hetkellä maalivahti coachin omista, niin otti kaiken mahdollisen nollapelin niin kuin siitä, että mä muistan, kun se pyöri ympyrää siellä maalialueella, että otti jaloilla, otti kädellä, otti millä vaan niin kuin näin ja pidettiin nolla ja tehtiin tarvittavat maalit. Joo, tuossa muutamia nimiä tullutkin, mutta et ketä tavallaan nimiä sulle nousee esiin tästä Taipaleelta, joko sieltä 90-luvun, 2000-luvun taitteesta tai miksei vaikka tähän päivään asti, ketkä on ehkä ollut semmosia merkittävimpiä hahmoja tässä niin kuin helsinkiläisen pääsarjasalin pelisarjalla. Puhutko nyt näistä mun joukkoista niin sanotusti vai yleensäkin? Yleisesti tai miten tavallaan haluat lähestyä? No mä aloitan poikkeuksellisesti kilpailijan leiristä, että kyllähän niin kuin nämä Vienola Perttilä, Järvenkallas, tämä tämmöinen Dalmakin SSV-perusrunko siellä, Nissinen Honni, oli kovia kavereita ja halusivat voittaa. Ja sitten tietysti tuli tämä viikinkien oma kööri sitten siellä, ne perusviikingit, voisi sanoa sieltä Lahikaisen johdolla, Manneri ja muut siinä. Nyt vähän pätkii tietysti, että ketä nyt oli, on vaikea muistaa kaikkea, mutta kuitenkin siinä se SSV-viikingit juttu, siellä oli kovia pelimiehiä kyllä, että ne
voisi olla ihan hyvin niin kuin kolmen kentän Suomen maajoukkue siellä. Ja, mutta sitten meillä IFK taas, niin, olihan se kunnia päästä niin kuin vetää sitten Tähkäri Annen kanssa, nähdä se persoona. Ja, J.P. Lehtonen silloin, Töölön Tartsani silloin, oli Oilersin nokkamies, ihan järkyttävä kova pelimies. Maalissa siellä on Timo Ketonen ja Petri Huttunen, sitten vanha mun semmoinen niin kuin luottokapteeni Lasse Takala siellä, että se oli semmoinen niin kuin, tiedätkö, joukkueen semmoinen moottori, uskottu kaveri siellä pelaajien keskuudessa. Ja, Hautajoen Ville, Pitkäsen Mara, tämmöisiä, niin kuin sit, kun tuli sieltä vähän VFT, niin sitä semmoista runkoa ja ennen kaikkea sitä urheilullista runkoa siellä sitten. Kyllä siis mä taas nyt turhdin tietysti joitakin niin kuin tästäkin, mutta tuota, huikeita pelimiehiä siinä. Ja Misa Vuorenmaa, Markku Pitkänen, ainahan mä muistan sen jatkoaikamaalin siitä, että Vuorenmaa pumppaa alas, pieni palautus takakulmalle ja Mara tyhjiin. Niin, se oli se IFK, ei anteeksi kuin VFT, hyvä, maali. Sori, mä skotin vähän pari finaalia. Jos pikakelataan vähän tähän päivään, siellä helsinkiläisen joukkueen edellisestä mestaruudesta miestisarjassa on nyt kulunut jo jonkun aikaa, niin minkä verran olet seurannut sitten tavallaan tätä menoa viime vuosina ja miltä se on näyttäytynyt tämän erävinkin fuusioon ja muiden asioiden myötä tämä helsinkiläisen pääsevän salibändin meininki? No tulihan siinä mestaruuden jälkeen, tuli se Eurooppa-kappi ja 2003kin oltiin vielä bronssilla ja näin poispäin, mutta sitten sitten voisi sanoa, että alkoi patteri hiipumaan ja kyllä se näki saa organisaatioissa patteri hiipumaan ja sitten kun lähtee niin kuin voisi sanoa liitolle meni meidän sponsoreita, jotka oli niin kuin seurasponsoreita, meni liitolle, pelaajia lähti siinä sitten, että alkoi vähän niin kuin tulee sellainen väsymys ja sitten tietysti se, että kun sä tavoittelet Suomen mestaruudesta, tavoittelet Euroopan kappia ja tuommoista noin, niin sitten kun sä oot voittanut kaikki, niin se tulee vähän semmoinen niin kuin lama, ja se olisi tarvinnut niin kuin iso organisaatio sitten, että se olisi niin kuin junnannut se organisaatio eteenpäin sillä omalla voimallaan sitten eteenpäin, mutta sitä semmoista voisi sanoa, munkin paikanottaja ei vaan löytynyt sitten siinä, ja se oli harmi juttu, koska sen jälkeen IFK ei ollut sitten pääsarjatasolla ja se on hemmetin harmi, koska siinä on kuitenkin hyvä brändi viedä eteenpäin siinä. Olen seurannut, mutta sanotaanko näin, että kyllä se sitten, niin oliko se 2005 siinä sitten, niin sitten tuli semmoinen niin kuin fiilis, että nyt niin kuin on pallo tulee korvasta ulos, että alkoi niin kuin ketuttaa koko touhu sitten siinä. Ja, silloin hyvä ottaa etäisyyttä. Et onneksi mä en niin kuin jäänyt siihen sitten, niin kuin voisi sanoa, pariksi vuodeksi enää sitten, että sitten se niin kuin vaan oli paketissa. Sittenhän se droppasi IFK:n divariin ja kakkoseen ja näin poispäin. Tosi harmi juttu. Mikä suhde tänä päivänä on tähän lajiin? Joo, siis kyllä mä niin kuin edelleen seuraan ja oli Aitio MM-kisoissa ja näin poispäin, mutta ehkä niin kuin se paikan päälle meneminen nyt niin kuin miesten naisten liigaa on vähän vielä, on vaan aikapula. Ja sitten kyllähän tuossa tämä 3K juttu tällä hetkellä työllistää, eli tytär pelaa Eräviikingin tytöissä T18-sarjassa tai niissä ikäluokissa siinä lähellä, niin, taitaa välillä olla 5-6 tapahtumaa viikossa, että kyllä tämä Mosahalli nyt tällä hetkellä tulee aika tutuksi, että justiin vein äskenkin treeneihin, että siellä on kova into ja tytöllä ja pitää yrittää, vaikka on tässä nyt aika monta vuotta vetänyt tätä hommaa. Tähän loppuun vielä, niin ollaan vähän katsottu tuonne menneisyyteen, mutta jos vähän katsotaan tulevaan, niin minkälaisia nostoja tai ajatuksia koet, että nyt vaikka tässä Eräviikingin tapauksessa, jolla ehkä nyt tällä hetkellä on eniten se valtikka tässä niin kuin Helsingin pääsarjan salibändin osalta, niin mitä siellä voisi tulevaisuudessa olla sellaisia asioita, mitä tavoitella tai mitä on niitä suuntia, mihin näiden joukkueiden osalta olisi sun mielestä hyvä lähteä? Mä en tiedä, kuinka
vahva se erän liigaorganisaatio on. Musta tuntuu, että siellä on nyt ihan hyvä tiimi ja näin pois. Mutta kyllä se sponsoreita ja rahaa tarvitsisi. Ja sitten tarvittaisiin semmoista niin kuin kunnon peliliikkeitä, että mikä mulla oli aina semmoinen haave, että sä voisit ottaa vaikka niin kuin kolme kaveria Ruotsin maajoukkueesta pelaamaan Suomea. Että tehtäisiin semmoinen niin kuin kansainvälinen, tietyllä tavalla kansainvälinen joukkue, joka ei enää ole sellainen niin kuin harrastelijaporukka, vaan siinä selkeästi huokuu se, että siellä on ammattilaisia, ne reenaa, niillä on kämpät tässä lähellä, autot käytössä ja vähän samaa kuin mekin siinä niin kuin 2000-luvun alussa niin kuin rakennettiin ja meillä oli Mersut Veholta ja systeemit, että tämä kaipaisi semmoista niin kuin ammattimaisuuden niin kuin portaalle astumista. Se vaatii rahaa, se vaatii sponsoreita, mutta joku semmoinen. Ja nyt kun siellä Joonas Naava urheilujohtaja ja tiimit tekee duunia, niin nyt kun on kontakteja Tsekkiin, niin sieltä voisi tulla Tsekin maajoukkoista tuonne miesten joukkoon. Mutta selkeästi semmoisia, siellä alkaa jo tietyt eräviikin pelaajat niin kuin vaan vanhenee ja pikkuhiljaa putoaa maajoukkoista. Niin nyt tarvittaisiin semmoista niin kuin hyvän juniorin tiimin ympärille semmoista niin kuin ammattimaista, niin kuin semmoisia niin kuin F-liigan huipputähtitason juttuja. Et nyt kun Eräviikingit on tässä stadissa niin kuin yksin, nyt tämä pitäisi tietyllä tavalla hyödyntää, mutta kokonaisuutta ajatellen, niin kyllähän tämä kaipaisi paikallisvastustaja myöskin, mutta siihen mä en nyt tota kantaa mitään ja koskaan, että tulisi jotain, mutta pelkkä tämä tämmöinen niin kuin West Endi ja Oilers ja Eräviikingit ei niin kuin ihan riitä. Stadissa pitäisi olla kaksi lukkoa. Vähän niin kuin lätkässäkin. Että. Joo, tässä tosiaan nyt on aihepiirejä tullut, niin tähän loppuun vielä voisi jotain semmoista yksittäistä hauskaa tarinaa tai tuota nostoa tai jotain persoonaa tai jonkinnäköistä mainintaa, mikä siihen ihan ekana tulee kielen päälle, niin tämä loppuun. Voisi sanoa, että kyllä siellä on niin kuin joskus mietin, että pitäisi soittaa Oskari Saarelle, joka on kirjoittanut näitä salibändikirjoja, että kun saisi nämä kaikki 1000-2000 juttua sieltä matkan varrella niin tuonne kirjojen kanssa. Siellä on niin huikeita tarinoita ja puolet niitä ei kestä edes päivänvaloa. Mitä tapahtui pelireissu, mitä tapahtui siellä, täällä, tuolla ja näin poispäin. Mutta kyllä semmoisia hauskoja asioita, niin kuin mikä tuli nyt heti mieleen, niin oli se IFK:n bussimatkat, missä oli selostaja Jantta Alkio kitaran kanssa ja kova imitaattori ja Reksa Reo Tiainen, joka nyt on BP-talossa, niin tällaisia kavereita, kun siellä bussissa on, niin semmoiset pitkät matkatkaan niin ei tuntunut niin kuin pahalta. Tämä tuli niin kuin ensimmäisenä mieleen tässä näin, että todella huikeita persoonia ja jälkeenpäin niin kuin nyt sen huomaa sen, että kun ollaan niin kuin edelleenkin kavereita, jos me panaa samaa tilaa, niin kaikki se juttu jatkuu niin kuin siitä, mihin se jäi 2000-luvun alussa. Että se on edelleenkin ja kaverit alkaa olla niin kuin 4-5-50 ja jotkut jopa 60 kohta, että meikäläinen. Niin hienoja ystävyyksiä, siitä mä sanoin silloin 20 vuotta sitten, että nyt tämä on tätä ja ei ehkä kaikki asioita arvosteta, mitaleita arvosta, mutta 20 vuoden päästä, niin te tiedätte. Ja nyt ne kaverit kaikki sanoivat mulle, että sä olit Topi oikeassa, että nyt tämä on kova juttu, että tehtiin sitä historiaa tuolla niin kuin salibändin rintamalla. Hyvä. Tämä oli erittäin mielenkiintoinen tämmöinen nopea kiteytys, ja kuten todettu, niin varmasti toivotaan, että joku foorumi vielä aukeaa, missä pystyy sitten vähän laajemmin ja syvällisemmin vielä palaamaan tuon aikamatkan taakse, mutta me kiitetään sinua tästä ajasta ja jäädään ottelemaan tämän lauantain matsiin. Joo, kiitoksia.